Mä oon Päivi Sihva Vantaan kaupungilta sijaishuollosta ja mä olin tuossa jäsenenä tässä lastensuojelun terapeuttisen laitoshoidon mallinnustyöryhmässä viime syksynä. Ja mä ajattelin, että muutamia huomioita siitä työryhmän työskentelystä, jotka toki tuossa raportissakin on sitten tuotu esiin, että mä käyn tämmöistä yleistä ja Laura kertoo sitten tarkemmin tästä terapeuttisen laitoskasvatuksen avaimista ja suosituksista, mutta että aloitetaan tällä mun osuudella. Niin meillä on kaikilla varmaan, jotka sijaishuollossa työskentelemme, niin tuttu tämä selvitys sijaishuollon epäkohdista, joka oli vuodelta 1937-1983. Ja tämän päivän laitoshoidossa ja myös tulevaisuudessa tietenkin tavoitteena on se, että sijoitetuille lapsille tarjottaisiin turvallinen lapsuus. Ja siitä se sitten tämä meidän työryhmän työskentely lähti eteenpäin, että todettiin, että tällä hetkellä aika pitkälle niin noi laitoshoidon palvelut on yksityisten yritysten tuottamaa palvelua, että 84% näistä laitoksista on yksityisten omistamia ja 640 eri toimintatavoilla toimivaa yksikköä on Suomessa. Eli siitä sitten lähdetään tätä jotenkin yhteistä rakentamaan, että toki laitokset pitää ja saakin olla jatkossa niin kuin omanlaisiaan, mutta miten sitten niin saataisiin myös sitä tasalaatuisuutta tietyllä tavalla. Niin itse, ja joka tuli myös tuossa niin Sailan esityksessä ilmi, niin tämä lastensuojelun ja lasten- ja nuorisopsykiatrian välinen yhteistyö tai palveluiden järjestäminen on kyllä tosi haasteellista, erityisesti nuorten kohdalla. Että olen kuullut, että lastenpsykiatriassa jo jonkun verran on pystytty niinku yhteistyön rakenteita muuttamaan ja luomaan uutta, mutta et itse kun kuulen tuolla arjessa sitä, että miten se nuorten kohdalla toimii, niin huoli on suuri, että meilläkin tehdään yhteistyötä eri puolilla Suomea sijoitettuna olevien lasten osalta, niin ihan sairaanhoitopiireittäin nuo palvelut vaihtelee tosi paljon. Eli se tulevaisuuden tavoite siitä valtakunnallisesta tasalaatuisuudesta niin olisi kyllä tosi, tosi tärkeää, että lapset saisivat palvelua siellä, niin samanlaista palvelua asuivat he missä päin Suomea tahansa. Ja sitten tämä oli mun mielestä hyvin, hyvin sanottu siellä, että kun on puhuttu paljon poislähettämisen kulttuurista, niin me käännettäisikin se ajatus lisäavun kutsumisen kulttuuriksi ja että näihin laitoksiin voisi sitten jalkautua sieltä lasten- ja nuorisopsykiatriasta niin palvelun tarjoajat. Ja tietysti sitten noissa kriittisissä menestystekijöissä niin toi henkilökunnan koulutus ja vaihtuvuus on ehkä semmoisia asioita, että toi tietysti lasten kannalta toivoisi sitä jatkuvuutta myös tuon vaihtuvuuden osalta, että lastensuojelussa työskennellään hyvin vaikeiden pulmien kanssa ja se niin kuin työntekijöiden sitouttaminen sitten tähän vaativaan työhön on joissakin kohtaa sitten haasteellista. Mutta hyvin merkityksellistä, että olisi sitä pysyvyyttä. No sitten tuosta laitoshenkilöstön ammatillisesta osaamisesta jonkin verran tuossa työryhmässä käytiin pohdintoja, että siellä jaoteltiin näin, että on toi tietoinen, julkinen ja ammatillinen. Onkohan se jo tuossa seuraavassa? Joo, tuossahan se, että itse en seurannut tuota. Eli julkisella tarkoitetaan sitä, että suhde ei perustu niinku henkilökohtaisiin mieltymyksiin, eikä sitä pureta, jos se suhde ei heti lähde toimimaan. Ja tietoinen oli sitten, että tämä on omahoitajuus tunnesuhteena, että tarvitaan turvallista ja korvaavaa kiintymyssuhdetta lapsen kanssa.
Ja lapselle tärkeitä ovat myös läheisyys ja kosketus. Ja sitten tämä ammatillinen, että on pystyttävä ammatillisesti tarkastelemaan omahoitajan ja lapsen välistä vuorovaikutusta. Ja tietysti tarvitaan lapsen kasvua ja kehitystä kuvaavien teorioiden tuntemusta, varhaisen vuorovaikutuksen puutteista johtuvien häiriöiden tunnistamista, mutta että normaali arki itsessään on terapeuttista. Ja sitten jälkihuolto on myös niin kuin kriittinen nivelvaihe, että se pitää hoitaa hyvin, koska tähän lapsen sijoitukseen on tietysti sitten satsattu paljon, että me myös saataisiin siltä osin vaikuttavuutta. Ja sitten tässä meidän mallinnuksessa niin tuotiin myös sitä ajatusta, että siellä lastensuojelulaitoksen henkilöstössä olisi sitä terapeuttista osaamista. Vaikka niin kuin tuolla omassa työyhteisössäkin tuli jo siitä palautetta, että olisiko se kuitenkin parempi puhua kuntouttavasta laitoshoidosta, niin kuin tähän asti on puhuttu, eikä terapeuttisesta. Mutta se jää sitten jatkopohdintojen piiriin. No vielä tuosta lastensuojelun ja psykiatrian yhteisestä toimintakentästä, että sekin huomio tehtiin, että laitoshoidosta olevista lapsista arvioilta 60-80% kärsii vaikeista lasten- tai nuorisopsykiatriasta hoitoa vaativasta mielenterveyshäiriöstä. Ja he tarvitsevat enemmän ja kohdennettua psykiatrista hoitoa. Että oli tosi ilo tosiaan huomata, että tämä asia on selkeästi on menossa eteenpäin, että tuossa Helsingin osalta niin on tähän tartuttu. Ja sitten meillä oli tässä ryhmässä tietenkin sekä SOS että TER-puolelta edustajia, se todettiin, että puolin ja toisin on epärealistisia käsityksiä toisen ammattiryhmän mahdollisuuksista hoitaa. Että esimerkkinä hoidon vaikuttavuudesta sitten taas, että meillä on näitä nuoria, jotka käyttäytyy aggressiivisesti, kutsutaan ambulanssi, viedään sairaalaan, palautetaan hetken päästä takaisin laitokseen, kun tilanne on rauhoittunut sen kuljetuksen aikana. Että tavallaan tällä ei tule välitöntä eikä myöskään niin sitä kautta tule pitkäaikaista vaikutusta sen lapsen tilanteeseen, vaan että enemmän sit pitäisi miettiä ehkä sitä psykiatrian jalkautumista sinne laitoksiin ja sitten sellaista ehkä hoidon porrasteisuutta, että lapsen niin kunnon mukaan he sitten saisivat myös lisäresurssia ja erityisosaamista ihan sinne oman niin tavallaan laitoksen sisälle. Ja sitten tämä yhteensovittava johtaminen tässä tuli hyvin merkittäväksi, että meillä pitää sitten olla yhteinen visio sosiaali- ja terveydenhuollon osalta, että mihin me pyritään tulevaisuudessa. Että meillä oli myös Exoten edustajia tässä työryhmässä ja heillä siellä on ihan hyviä kokemuksia siitä, miten se sosiaali- ja terveydenhuollon yhteensovittava johtaminen toimii, näin ainakin ymmärsin. Ja sitten yksi huolenaihe ainakin itsellä, joka tuossa raportissakin tuli esiin, että meillä on ehkä kuitenkin liikaa myös niitä nuoria, jotka joutuu, tai lapsia, jotka joutuu vaihtamaan sijaishuoltopaikkaa, että siihen myös näissä pilotoinneissa huomion kiinnittäminen, miten me saataisiin sitä pysyvyyttä, ettei tulisi niitä toistuvia hylkäämisiä. Ja jos olen oikein ymmärtänyt, niin tämä on myös perhehoidon puolella ollut semmoinen kysymys, jota on mietitty, että myös samalla lailla perheet ja laitokset tarvitsevat, sijaisperheet ja laitokset sitä tukea sinne arkeen. Ja sitten tuosta yhteensovittavasta johtamisesta vielä, että tämä moniammatillinen verkostojohtaminen tuli meillä myös esiin. Ja sitten se, miten merkittävä rooli esimerkiksi johtajalla, laitoksen johtajalla tai muilla laitoksen vastuuhenkilöillä on siinä laitoksen toimintakulttuurin kehittämisessä. Ja kilpailutus on myös semmoinen asia, jota kovasti
kovasti niinku pohdin, että onko siinä mitään niinku mieltä, että meillä on jokaisella kunnalla tai kuntayhtymällä omat laatukriteerit kilpailutuksessa, joihin laitosten täytyy taipua, että se on hyvin haasteellista palveluntuottajille, että ehkä semmoiset niinku tulevaisuuden tavoitteena myös, että olisi jonkunlaista yhteistä kriteeristöä, että tällä hetkellä kilpailutuksessa ehkä se hoitovuorokauden hinta menee sen laadun edelle, mutta toisaalta sitten halpa hoitovuorokausihinta ei välttämättä niin kuin tarkoita, että on huonoa laatua, että on hyvin kinkkinen kysymys siinä mielessä. Niin sitten mä ehkä antaisin Lauralle puheenvuoron, että kiitän omalta osaltani ja Laura kertoo sitten tarkemmin tästä terapeuttisen laitoshoidon mallinnuksesta. Kiitos Päivi. Tosiaan toimin sihteerinä tässä mallinnustyöryhmässä tuon syksyn ajan ja olin toimittamassa Pekka Närhen ja Eva Timonen Kallion kanssa tätä mallinnusraporttia. Tästä terapeuttisuudesta, niin se oikeastaan valittiin tämmöiseksi kantavaksi viitekehykseksi tämän kansainvälisen tutkimuskatsauksen perusteella. Ja sitä perustellaan sitä, että se tunnistaa lasten elämäntilanteiden erityisyyden. Ja kansainvälisen tutkimuksen perusteella voi sanoa, että se on tuottanut hyviä tuloksia suhteessa tällaiseen niin sanottuun normaaliin laitoskasvatukseen. Se pitää sisällään suunnitelmallisuuden, kasvatuksellisuuden ja kuntouttavuuden. Ja siinä korostetaan turvallisuutta, safety first -periaatetta, yhteistyötä lapsen normaalin tai lapsen yhteistyöverkostojen kanssa, palvelujen ankkuroimista omaan lähiympäristöön ja arjen jakamista. Siinä korostuu traumanäkökulma ja se, että lapsen pitäisi saada tukea hänen kokemustensa ymmärtämisessä ja tunteiden tunnistamisessa. Toinen juone tässä mallinnuksessa on tämä sosiaalipedagoginen näkökulma, ja se tuo samanlaisia elementtejä mukaan, arkikeskeisyyttä, osallisuuden painotusta, mutta sitten lisäksi myös kulttuurisensitiivisyyttä ja yhteisöllisyyden kysymyksiä. Me haluttiin tuossa ryhmässä nostaa esille myös tämä syksyn mallinnustyöpajossa noussut tai LAPE-seminaarissa esiin tuotu Toby Fattorin ja kumppaneiden suhteessa rakentuva lapsen hyvinvointimalli, koska me ajateltiin, että se jäsentää hyvällä tavalla tätä laitoshoidon ilmiökenttää. Siinä mallissa on merkityksellistä se, että tämä lapsen koettu hyvinvointi rakentuu kolmen elementin kautta, toimijuuden, turvallisuuden ja myönteisen minäkuvan kautta. Ja hyvät ja huonot tapahtumat joko rakentaa turvallisuutta, positiivista minäkuvaa, toimijuutta tai heikentää niitä. Ja esimerkiksi tämä positiivinen tunne omasta toimijuudesta rakentuu toisilta ihmisiltä saadun palautteen kautta. Toimijuus on mahdollisuutta vaikuttaa arkipäivän tilanteisiin ja suhteisiin perheessä, koulussa, asuinyhteisössä. Ja turvallisuus on sitä suojaa hyväksikäytöltä, laiminlyönniltä, väkivallalta, kiusaamiselta ja syrjinnältä. Se, että lapsella on turvallinen koti, jossa he kokee olevansa turvassa. Ja positiivisella minäkuvalla voidaan viitata ihan siihen, että lapsi kokee olevansa ok tai hyvä ihminen. Ja tähän Fattore-malliin me rakennettiin tämän keskustelun tai työskentelyn pohjalta tällainen mallinnusryhmän näkemys lastensuojelun terapeuttisen laitoskasvatuksen tärkeistä elementeistä. Eli me haluttiin painottaa tämmöisen yhteisen viitekehyksen tärkeyttä laitoshoidon kehittämisessä. Ja toisaalta sitä ajateltiin myös konkreettiseksi työkaluksi laitoshoitoon. Eli tuohon Fattoren sinisen ympyrän ympärille on rakennettu näitä tärkeitä elementtejä, mitä keskustelussa paikannettiin, kuten oman historian läpikäymisen kysymykset,
vertaisryhmän tärkeydet, itsenäisen elämäntaidon opettelun kysymykset, koulunkäynnin turvaaminen, lapsen oikeuden kysymykset, pysyvät ihmissuhteet, laitos kotina. Eli turvallisuutta voi ajatella, että vahvistaa ajatus laitoksesta kotona, kotina, ja oman historian läpikäyminen vahvistaa myönteistä minäkuvaa ja tulevaisuuden suunnittelu toimijuutta. Eli tällainen malli kehittelimme, ja sitten tuolla taustalla on kaksi ympyrää, eli ammatillinen osaaminen ja organisaation johtaminen ja laadukas kilpailutus. Eli nämä johtamisen ja laadukkaan kilpailutuksen ammatillisen osaamisen kysymykset toimii sitten perustana kaikille tälle lapsikeskeiselle toiminnalle laitoksessa. Tässä on toinen kuvio, johon haluttiin nostaa esille se ammatillisen osaamisen osio. Näitä teemoja on avattu mallinnuksessa tarkemmin, ja te olette saaneet tosiaan sähköpostilla ne mallinnukset kaikki luettavaksi. Eli te voi tutkia. Sitten mallinnusraportin lopussa on suositukset, ja aika paljon ne keskittyy näihin pilotoinnin kysymyksiin ja sitten tähän Fattore-mallinkin soveltamiseen, tutkimuksen vahvistamiseen ja toisaalta juuri tähän, mitä Päivi mainitsi, tähän erikoissairaanhoidon, terveydenhuollon ja laitoshoidon yhteistyökysymyksiin. Ja peräänkuulutetaan myös yhtenäisten laatukriteerien luomista kilpailuttamiseen. Ja sitten vielä lyhyesti, katson kelloa, mulla oli 5 minuuttia vähän enemmän kuin alkuperäisessä aikataulussa, niin esimerkki siitä, että me ollaan jatkettu tätä kehittelytyötä täällä Sokkan tai pääkaupunkiseudulla, eli tehty tällainen pelillinen itsearviointityökalu laitoksiin. Ja tässä on pohjana tämä kehitelty malli, ja tuonne Terälehtien kärkiin on lisätty tämmöiset hymynaamat. Ja ajatuksena on se, että tätä mallia voisi kokeilla laitoksissa tällaisena keskustelun välineenä, itsearvioinnin mallina. Siellä kuhunkin teemaan voi käydä keskustelua esimerkiksi siitä, että miten meidän laitoksessa itsenäisen elämän taitoja vahvistetaan. Ja tuolla on tuollainen tyhjä tila, mihin voi laittaa numeron siitä, että kuinka moni on sitä mieltä, että meillä menee tosi hyvin. Eli hymynaama on vihreä, ja sitten taas, jos on sitä mieltä, että tämä asia ei meillä suju, niin voisi laittaa numeron sitten sinne. Tämä on ensimmäinen versio. Huomaatte, että tuolla lukee ohjeet, jossa on XXX, eli tämä ei ole valmis, vaan me toivotaan, että tämänkin päivän aikana tästä mallista voisi käydä keskustelua. Ja meillä graafikko tekee muutokset tuohon, ja sitten me voitaisiin tätä miettiä yhdessä, että olisiko tämä sellainen, mitä kannattaisi kokeilla. Me käytiin tässä maanantaina osallisuuden ajan Minna Kallion ja Jonathan Gebreniuksen kanssa Teinilän lastenkodissa tapaamassa nuoria tämän mallin kanssa. Ja siellä oli paikalla kaksi poikaa ja yksi tyttö. Ja me kerrottiin hieman lyhyesti Lapesta ja siitä, että nyt olisi teillä mahdollisuus tulla mukaan lastensuojelun tai laitoshoidon kehittämiseen. Ja perusidea oli se, että haluttiin kuulla, että miten nuo teemat avautuu nuorten näkökulmasta. Ja että he voisivat vaikuttaa siihen, millainen työväline syntyy. Me aloitettiin keskustelu sillä tavalla, että nuoret valitsi teeman ja tämä laitoskotina nousi esiin. Ja se jo otsikkona tuotti sen, että se nähdään monella eri tavalla. Koti siirtyy puheeksi kodinomaisuudesta. Kodinomaisuus sisustuksena, onko sohvia, onko pehmeitä mattoja, verhoja. Toisaalta sitten kodinomaisuushuoneena, onko oikeaa keittiötä. Ei ollut, oli koppi ja oli laitoskeittiö.
Kodinomaisuus liitettiin myös tunteisiin, onko hyvä olla. Ja nuoret olivat hirveän tyytyväisiä verrattuna sosiaalityöntekijään, joka oli siellä paikalla, joka kritisoi sitä, että kaikki ovet ovat lukossa ja talon ulkoasu on laitosmainen. Eli laitoin sinne itsearviointilomakkeeseen numerot 2 hymynaamaa, 2 mutrusuutta ja yksi nuori oli sitä mieltä, että ei ole väliä. Keskustelun aikana niin vanhempi pojista rupesi kyseenalaistamaan koko keskustelua. Tämähän on turhaa, koska mikään ei koskaan muutu. Ja hän kertoi omasta tilanteestaan, että hän ei saa tietoja rikoksia tekevästä vanhemmastaan ja sillä on vaikutuksia hänen elämäänsä. Hänestä laitoksessa ei kohdata yksilöönä nuoria ja on myös huono asia sijoittaa huumeita käyttävä nuori laitokseen, jossa toinen nuori on itse sijoitettuna vanhempiensa huumeiden käytön vuoksi. Ja tätä kautta me siirryttiin keskustelemaan osiosta lapsen oikeudet. No sitten me puhuttiin myös itsenäisyystaidoista, voidaanko soittaa lääkärille, laittaa ruokaa, pestä pyykkiä. Sieltä syntyi kehittämisidea sellaisesta käytännöstä, joka oli pistetty hyllylle väärinkäytösten vuoksi. Eli voiko käydä kaupassa ostamassa itse ruokaa ruoanlaittoa varten. Ja pohdittiin, että ehkä ohjaajan kanssa voisi lähteä. Kysyttiin, pääsekö lääkärille tarvittaessa ja tulotarkastukset nousi esille. Esimerkiksi kokemus siitä, että lääkärit eivät aina tiedä, että mikä on tulotarkastuksen merkitys. Ja kehittämisideaksi syntyi, että lääkäreille infopaketti tulotarkastuksen merkityksestä. Te täällä paikalla olevat kaikki varmasti sen tietää. Me keskusteltiin 2,5 tuntia. Mä olin itse ihan väsyksissä ja totesin, että lopetetaanko jo. Mutta myös tämä ensi aluksi halusin poika, niin jatkoi keskustelua ja halusi sen mallin itselleen. Ja ohjaaja halusi tämän paperin käyttöönsä. Nuoret saivat elokuvaliput tästä keskustelusta myös. Mutta johtopäätöksenä se, että tämä toimi keskustelun avaajana ja osallistujasta tämmöinen seurannan väline voisi olla ihan hyvä, että voisi olla hyvä palata myöhemminkin samaan ideaan tai samaan keskusteluun. Sitten tuli joitakin muokkausehdotuksia, että siinä lukee muistiinpanoja, niin muutetaan se kehittämisehdotukseksi. Ja nyt sitten kysymys tällekin yleisölle, että voisiko tätä ruveta pilotoimaan laajemmin täällä VKS-hankkeen aikana. Ja silloin voisi tutkimuskysymys olla esimerkiksi, että mitä kehittämistä laitoksissa on tehty tämän itsearviointipelin käytön avulla. Kiitos.